ollaan nyt täällä Asikkalassa niin sanotulla HCV-alueella, jotka on siis nyt äskettäin kartoitettu ja FSC-standardin mukaisia korkean suojeluarvon mahdollisia alueita. Ja näitä on nyt selvitetty ja tästä on tihkunut hyvin vähän tietoa julki, mitä nämä alueet on. Ymmärtääkseni näissä on haettu esimerkiksi korkean lahopuun määrää ja tämmöistä laaja-alaisia hakkaamattomia metsäalueita esimerkkinä. Ja nyt tämä on kohde, joka on määritelty HCV-alueeksi. Täällä on tämä puusto on huomiota herättävän runsas. Mitä tässä äsken pohjapinta-aloin mittailin, niin ollaan tasolla 45 neliömetriä hehtaarilla. Ja kun katsoo näiden puitten mittaa, niin puusto on varovasta arvioiden 30 metriä pitkää. Mikä tarkoittaa, että 500 kuutio hehtaarilla ei missään tapauksessa riitä tämmöiseksi niin kuin hehtaaripuustoksi. Ja se, että onko täällä suojeluarvoja, niin tällä kohteella emme näe. Niin tämä on mitä ilmeisimmin istutettu kuusikkoa. Hyvällä mielikuvituksella näkee, miten nämä puut on riveissä täällä. Ja hyvin tasaikäinen, tasarakenteinen puusto. Ja täällä on, kantoja ei ole näkyvissä, mutta jossain vaiheessa tämä on harvennettu. Muuten tämä ei olisi näin selkeyttää mettä, että ajourien paikat näkyy hyvin. Ja se, mikä näillä HCV-alueilla on ratkaiseva kriteeri, mitä meille kerrottiin, on tämä maalahopuun ja kuolleenpuun määrä. Niin täällä toki niin kuin jokaisessa näin runsaspuustoisessa metässä on joku määrä kuolleita maapuita, mutta sen määrä per hehtaari ei tämmöisen niin kuin pikaisen silmäyksen perusteella näytä olevan kovinkaan montaa kuutiometriä. Että mihinkään niin kuin tämmöisten suojelualueiden runsaslahopuisiin alueisiin tämä ei verta. Tämä HCV-alue, mitä me nyt katsotaan, eli siis mahdollisesti korkean suojeluarvon alue, on laajuudeltaan nyt nopeasti arvioiden 10 hehtaareita. Toistaiseksi on epäselvää, minkälaisia käytön rajoituksia tämä HCV-merkintä tulee aiheuttamaan, mutta joka tapauksessa on selvää, että sikäli kun tässä tulee hakkuurajoituksia, niin silloin metsänomistajan menetykset on huomattavia. Että tässähän jos ajattelee tämmöisen metän päätehakkuarvoa, niin 20-30 000 euroa hehtaarilta on semmoinen todennäköinen hakkuutulo. Tämä on nyt toinen HCV-kohde, jota me tultiin katsomaan. Eli kyse on kohteista, jotka on määritelty sen perusteella, että näissä on mahdollisesti suojeluarvoja, jotka pitäisi ottaa huomioon, sikäli kun metsää aiottaisi hakata. Ja tämä kohde nyt sitten on hienoimpi, mitä nyt voisi kuvitella eteläsuomalaisen ei-suojeltuun mettään. Tässä on runsaasti lahopuuta, haapaa, maapuut, mitä tahansa. Ainutlaatuinen kohde.